on tosi tärkeä. Kuunnellaan hänen tarinaa ja tervetuloa Mika sinun kanssa. Kiitos Hira. Jutellaan, mitä kuuluu. Hyvä kuuluu. Joo. Kiitos. Ja Kiva. Kyllä. Joo. Vaikka sinun nimeä minä olen puhunut jo tuosta kameralle ja kerro vaikka lyhyesti kuka sinä olet ja missä sinä asunut ja sinun lapsuudesta vähän niin kuin Joo. esittele vaikka. Joo, eli mun nimi on Mika Moilanen ja olen Kotkasta kotoisin. Olen aina asunut täällä Kotkassa ja lapsuudesta voisin, on se meidän luokka. Siellä oli monta kaveria, ketkä oltiin tosi villejä siihen aikaan ja opettajat oli helisemässä meidän kanssa ja sitten sitten tavallaan itsekin tuli kokeiltua sitä ja sitten... Eli tarkoittaa, että tuli vähän paino siellä kaveriten kanssa, vaikka vähän, et halua. Vähän joo, että sitten kun ajattelin, että no miksi kun kaikki muutkin juo, niin miksei voisi kokeilla. Silloin tämä pilvenpoltto, mutta itse kun en polttanut tupakkaa, niin mulla kun tarjottiin pilveä, niin en mä osaan sitä oikein polttaa ja mä yskin vaan ja mä sanoin, että ei, mutta kun kaikki muutkin joi ja maista nyt, ota nyt kaljaa, niin sitten tavallaan itsekin tuli kokeiltua sitä ja sitten... Eli tarkoittaa, että tuli vähän paino siellä kaveriten kanssa, vaikka et halua. Vähän jo lääkkeitäkin silloin ja mulla oli tavallaan se tilanne, että mä koin hyvin paljon ahdistusta ja sellaista masennusta ja tällaista ja mä hain kaikesta mahdollista. Tämä ei ole hyvä tie ja mä en halua olla mukana siinä ja sitten mä tavallaan irtaannuin siitä kaverista ja lähdin elämään omaa elämää. Ikävä tilanne sitten, että meillä tuli avioero ja mun vaimo muutti sitten pois kotoon, tai mikä minua satutti tosi paljon oli se, että jouduttiin lapsista luopumaan. Joo. Nätisti, mutta se ei vaan niin kuin vie mihinkään niin elämän tarvitse, vaan niin tuhjuus. Miten sinä vertailit tässä? Ja Jumala on voimallinen pelastamaan, Jumala on voimallinen parantamaan. Joo. Ei sellaista löydy buddhalaisuudesta, että buddha ilmestyisi ja parantaisi jonkun ihmisen tuossa noin. Syvällinen kokemus mulle, että mä menin polvilleen Jumalan eteen ja mä sanoin, että nyt mä tiedän Jumala, että sä oot totta. Mä tiedän Jumala, että sä rakastat minua ja sä oot olemassa ja mä haluan antaa elämän sulle. Lähteä seuraamaan sinua. Ja mä haluan hylätä kaikkien buddhalaisuuden ja kaikki. Kuunnelin tämä rockerin tarina ja se pyhä henki tuli sulle, koskettiin ja meni polvistumaan. Se oli niin selkeä Jumalan ilmestyminen mun elämässä, että ei mulla ollut mitään epäselvyyttä enää sen jälkeen, etteikö Jumala olisi olemassa. Ja monta vuotta. Monta vuotta, joo. Ja mun sisko sanoi, että me on toivoton tapaus. Että ei se Mika kuuntele mitään, se on vaan siellä buddhalaisuudesta ja ei se vaan puhuu jotain buddhalaisia oppeja, ei se halua kuunnella. Mutta